puhutaan rock-pukeutumisesta, joka oli kova sana jo silloin 80-luvulla. Soitettiin Dawn Patrol-bändissä heavyä. Näitä cover-biisejä oltiin vejetty aikaisemmin, sitten ruvettiin tekemään omia. Ja soitettiin heavyä niinku amerikkalaiset ja kuopiolaiset kollegat kuunaa. Ja pukeutuminen piti tietysti olla sen mukaan. Piti olla leopardipaitaa, jonka tätini teki, nyt vasta älysenkin täti muistutti, että hän sen teki. Mummolla oli samanlainen mekko aikana, niin sotkin siihen samasta kankasta. Nahkarotsia ja vermettä ja tukat oli tuperattu niin pirusti ylöspäin ja kitaristi pyöritti tuulimyllyä kitaralla kaulasen ympärillä. Ja mäkin soitin tietysti en mitenkään hyvin, mutta näyttävästi soitin rumpuja siihen aikaan, että en suinkaan kitaraa. Piti kapulan pyöriä sitten ja metal. Istuin Lehmon nuorisosaira talon pihamalle ja yritin tommyleikkiä, että kapula kimpoisi ylös ja se saa napata, mutta en mä vittu oppinut ikinä. No joo, näin se verimeissä soitettiin ja hurjaa oli meininki. Kunnes sitten näin Anthraxin. Sinne jäi leopardipaidat, piti hommata sortsit. Ja ruvettiin soittaa pikametallia. Siinä mä soitin kitaraa ensin, että mulla oli kolikko, jolla mä saisi niin nopeasti olevina soittu. Nyt se tippuu koko pleikku. Mut joo, biisit oli siis tätä luokkaa. Tuota soittiin Kamuerkin kanssa pitkään. Varmaan nykyistäkin vielä, jos mentäisiin soittaa sama biisi. Joo, mutta sitten mä nopeasti siirryin rumpujen taakse ja meininki jatku. Tukka kasvu pikkuhiljaa. Mulla välillä oli semmoista perhana permanentin meni ottamaan vielä pikametalli. Tai tuossa tukkametallikauden lopulla. Dennis Pallerosessa perkeleen haukkuvat, kun vähän semmonen... No semmonen nätti kyllä otti päähän. Mut kyllä sitten kasvuhiukset ja sitten kelpas pikametallia mättää, että tukka pölisi. Riivatun kanssa aloitettiin Tattoo Bros, jossa soitettiin sitten pikametallia. En mä muista miten se edes menee, mutta noita Anthraxeja liialtiin kaikki. Joo! Sitten piti mennä armeijaan. Siinä olikin vähän paskamainen homma, kun hiukset piti leikata. Mutta onneksi olen nero. Pyysin parturia leikkaamaan hiukset pois mahdollisimman pitkinä. Ja sitten menin kotiin, leikkasin mun vanhoista sortsesta semmoset siipaleet, liimasin ne hiukset siihen ja vein ne läpyskät tädin luokse, tädille tuohon naapuriin. Ja hän otti ja vetäisi kuule ne lippikseen kiinni. Ja mulla oli pitkä tukka aina lomilla intisti ja keikollakin sai pitää pitkää tukkaa. Ja kyllä kelpas soittaa pikametallia! Oho, loppu Otellalta kesken. Kaikkea hyvää. Moi!